Morjesta, Pajuification. No, toimiiko tää live nyt? Tuossa oli ainakin niinku tosi huono nettiyhteys äsken. Niinku se ei toiminut melkein ollenkaan. Joo, ne on karanneet nyt kyllä. Suuri katsojakato. No, toimiiko se nyt? En mä tiedä ihan koko yöstä. En tiedä jaksaako, mutta katsotaan nyt jaksaako. Minkä verran. On tässä nyt aika pitkään jo tullut tätä keräiltyä. No, ihan silleen totta, joo. Okei, hyvä, että toimii. Hyvä. Joo, kyllä sitä taukoa kyllä pitää ainakin pikkasen tässä välillä. Sainkin taas uuden energiajuoman tuolta. Vielä niitä jaetaan. Kyllä niitä varmaan aika paljon on niitä energiajuomia siellä. Kun vieläkin piisaa. Vedin Red Bullin tänään. Ai, Red Bullin. Se on ihan hyvää. Mulla tuuletin päällä mukava näin kuumalla. Se on kyllä pakko kyllä olla päällä, kun on niin lämmintä kämpässä, että ei kyllä muuten ei kyllä kestä. Niin on nyt rupeaa tällä päivänä kovassa. Kyllä niin on vieläkin. Joo, ei oo pakko pitää. On tää live, joo. Semmonen se on live. Huhhuh. Seitsemän kolme viisi niistä tuli sitten. Mä juon tämmöstä energiajuomaa. Jaa, sä nukahdit. No, ihan hyvin tuli, että ihan mukavasti kuitenkin. Kyllä se kelpaa jo. Kyllä se kelpaa ja tuleehan tässä nyt vielä keräiltyä, niin saa sitten varmaan vielä monta euroa kuitenkin. Ja on tää aika hapokas. Mä en kyllä pysty juoda tätä nyt kyllä kerralla, että pitää säästää kyllä. Alkaa niin kyllä tykyttääkin, kun juo näitä, että useamman. Thank you.
Plastikki, morjesta. Huhhuh. Ja sitten jatketaan. Joo, puhutaan suomea, kun mä en kauhean hyvin kyllä viroa osaa. Ei oo kyllä semmoista hätää ollut. Kyllä mä siinä ennen lähtöä kävin. Ennen lähtöä. Okei, hyvää veneilyä sulle. Hyvää veneilyä Plastikille. On tässä ollut jo aika pitkä päivä täällä. Kauanko mä oon täällä nyt sitten ollut? Jostain ilta... Eikö aamu aamu 9:stäkö? 40 metriä ajomatka mökille ja sitten ruoka ja venellä. 40 metriä vai 40 kilometriä? Eikä vähän 40 metriä. Tuulekin epäläin on. Joo, kannattaa kyllä ajaa sillä lailla varovaisesti. Joo, kyllä aika pitkä päivä on. Huhhuh. Saatais kyllä liikuntaa ihan kovasti ja lämpöjä. No ei kyllä paju ifikeison. Tää on kyllä aika... Ja etenkin tässä helteessä, että... Vaiko sinne mökille vai? No, semmonen matka, niin kyllä se aikamoinen maratoni sekin on. Joo, mä koitan kertoa terveiset siskoille. Joo, saa liikuntaa ja hellettä, että kyllä se niinku ihan hyvä on. Neljänkymmenen metrin maratoni. No on kyllä paha maratoni. Hyvin paha. Ei kai sitä pelkää, kyllä kun tällä ei vaan saa niinku työllistetty itteensä, niin ihan jees. En mä ralleissa ole kyllä. Provinssirokissa täällä olen. Provinssirallissa. No pajuifikeissä on melkein tunti. Eikö siis melkein euro per tunti? Sehän on jo hyvin paljon.
euro per tuntine. Täytyy siihen tyytyä kyllä. Täytyy kyllä tyytyä. On tääkin vähän niinku rallia kyllä täällä. Autoja menee ja ihmisiä. Tää on niinku ihmisten tämmönen niinku kävely kokoontuminen. Jonkinlainen ralli. Kuitas täältähän löytyy näitä tölkkejä ihan hyvin täältä. Vähän se syrjemmästäkin löytyy kyllä, kun ei pääse keräilee vissiin noi eräät täältä. No, putoilee tölkki tuolta. Ai nykkö se ukkonen tänne Seinäjoelle saapu. Ai ai. Ei ainakaan vielä niinku sadat täällä, että sentään se on ihan hyvä. Kellohan tulee nyt 18, niin tai ne ukkoset sitten saapuu. Tänään piti olla 30 astetta, niin oikein 23 ja satelee. No paljon viileämpää ainakin. Siinä mielessä kyllä ihan mukavaa, kun onhan tämmöset helteet kyllä jo niin aikamoisia, että ei kyllä hirveästi kyllä jaksaisi tämmösiä, kun tuntuu kyllä niin kuin tukalalle tämmöset, että oikein niin kuin oksettaa tämmöset helteet. Huhhuh. Niin, täällä siellä on lämpötiloja. Mun täytyy sitoa mun kengän nauhaa, kun vähän on päässyt se taas pitkäksi. No ei mulla nyt kuuma, mutta semmonen aika lämmin olo kuitenkin ja vähän niinku tukala. Mutta ei tää nyt mitenkään hirveen kuumalle silti niinku tunnu jotenkin loppupeleissä. Joo. Joo. Jaa, että siellä on 30 astetta. Jaa, joo. Jossain päin maapalloa juuri nyt 21 astetta ja puolipilvistä. Jaahas, vai että sillain on? Joo. Täällä on 28 astetta ulkona. Juu. No vitsi. Mutta kyllä se tästä nyt alkaa viileneen onneksi. Tiedä sitten tuleeko niitä sateita, mutta pitäis viilentyä.
Olen koskaan ollut provinssirokissa, ostanut lipun festareille. En oo kertaakaan. En oo kyllä. Hanskat pitäis olla kun kerää. No ne oikeasti pitäis olla kyllä kun täällä on niin kauhean likasta ja sitten kun ei tiedä niinku mitä aineita nois on, niin isäntä morjesta. Mikäs tässä? Ihan menettelee, on vähän on tämmönen niinku helteinen olo. Mutta kohtaan se helle vähenee. Jaa, koko ensi viikko. Onpa kyllä pitkään sadetta siellä. Aika kyllä jännä, kun sataa noin pitkään. Festareiden sisäpuolellakin tienaa tölkeestä, kun saa 2 euroa pantista, kun palauttaa, kerää monen tölkit. No siellä vasta tekeekin sitä rahaa, siellä sisäpuolella. Mutta valitettavasti täällä ei saa provinssissa keräillä niitä. Se on niinku kiellettyä muiden keräillä. Näin on paju, ei kyllä kansi mennä, että kannattaa mennä sinne paikkaan, juuko, noin sateista. Mutta täällä on kyllä viileetä. Pitäisköhän polttaa rööki täällä, kun on näin viileitä, niin vois kyllä röökin polttaa tässä. Niin, no, jos niihin luottaa. Ja nikkinvaihtaja, kun on modena. Täällä on ihanaa viileetä. Ihanaa viileetä. Kyllä täällä jäähtyy vähän aikaa. Kyllä. Täytyy kyllä vähän jäähdytellä, kun on ihan semmonen limanen olo. Hirveen limanen olo. Täällä ja tuolla paistaa aurinko ensi viikolla. Kannattaa mennä sinne. Sinne kannattaa todellakin mennä. Joo, sinne kannattaa mennä. No, ei röpötä. Ei röpötä ollenkaan.
Se on myrkkyä tää, joo. Myrkkyä tää tupakki kyllä. Missä MC Hekari? En mä tiedä. Jaa, se on niin lähellä jo se myrsky. Mitäköhän sitä tehdään, kun se alkaa? Niin? Mitäköhän sitä tehdään? No joo, tekee mieli kyllä joo. Virtaa kyllä joki tässä. Muuten kävin tossa pari päivää sit rannalla ja kattelin vaan aaltoja. Rauhoitti niin pirusti, että kun pääsin kotiin, niin rupes väsyttämään. Tää on kyllä hienoa aluetta tää, että... Kyllä, se on kyllä rauhoittavaa. Jukka Metsäkukka, morjesta, moi. Toivoi kovasti puhelua illasta pitkästä aikaa. No saan nähdä kyllä jaksanko. Saa nähdä kyllä, että jaksaako sitä illasta. On tässä kyllä ollut kyllä aika pitkä päivä tässä, että... Ja iltaakin. Donna Peneviento, tervehdys. Kyllä tässä ihan menee, että... On vaihdettu rimlapsi tohon... Mikä toi on toi? Prismi. On tullut pulloja ja kieltämättä on tullut kyllä rusketustakin, juu. Sitäkin on kyllä tullut, joo. En mä tiedä missä päin tää on, että mitä nyt sanois, että... Tässä niinku Huhtalan tiellä päin, joo. Ei nyt mitään kahvia kyllä, en mä kyllä semmoista vedä ainakaan itse. En kyllä uskalla vetää, kun muutenkin on näitä oloja tässä.
joo, vielä on. Rantaleijona. No, joku sellainen. Juu, jatkuu livet, jatkuu. En tiedä, onko sammunut, en tiedä. No, Jari Koskela, mahdollisesti. Mahdollisesti kyllä joo. Pampo, terve, terve, terve Pampo. Olen joo. Olen kyllä tota, jos nyt näin. En voi. En voi. No niissä tuli 7-3-5 tuli pulloista. 7-3-5. En oo riihdannut mitään. Mä oon ollut keräämässä pulloja. Pulloja on keräillyt tää. Hela Knappen vai? Uua Hela Knappen. Peku, morjesta. No, no mitä outoja juttuja? Mitäs outoja juttuja siellä? Siellä tapahtuu.
Jaa, pompuloita, poliiseja. Jaa, semmosia. Koivu lempi koivulääkkeesi. En tiedä kyllä onko se lemppari, mutta eikö se ole aika hieno sekin? Pompulan ase kävi ohimolla. Siis sehän kuulostaa vaaralliselta. Herran jestas. Aika vaarallista. Joo, pian kyllä myrskyn silmässä, että en tiedä kyllä mitä sitten tekee oikein. Alkaa kyllä näyttää vähän synkälle. No nyt te ukkosti. Ensimmäisen kerran nyt kun kuulin tota ukkosen jyrinää. Ja nyt alkaa sataakin vielä vissiin samantein, että täytyy ehkä laittaa tää live nyt ainakin tuota taskuun, että en tiedä sitten tuleeko kauheasti tota huonoa säätä, että pystyykö tää nyt paljon sitten jatkaa tätä hommaa, että En mä tiedä, onko mä enää humalassa. Alkaa se humalakin jo varmaan laskee kyllä tästä, kun en oo pitkään aikaa juonut alkoa. Ilmari Laaksonen, iltaa. Vai onkohan täällä mitään niin kuin sateensuojaa täällä
No bussipysäkillä olisi kyllä sateen suojaa, mutta iskeekö siihen ukkonen kauhean helposti? Näin. Joo, jotain Miiaa se huusi kyllä. Löydäs täältä joku vapaa semmosen bussipysäkin vaikka. Vähän kattoo tätä säätä sitten. Mutta aika hyvä, että vasta nytten niin kun alkoi tää ukkosen myräkkä sitten. Sai tässä jo hyvin kerättyäkin. Jonkun sateensuoja jos löytäis, niin voisi jatkaa tätä liveä vaikka sieltä kuitenkin. Niin. Kun en mä tiedä uskaltaako noita paljon keräilläkään, kun jos tulee joku ukkonen. Tai en mä tiedä, saattaako se ukkonen iskee sitten. Se on aina vähän jännittävää, jos se jotenkin iskee. Ja Tampereellekin on saapumassa. MR-hampuusi. Kyllä mä joskus peseydyin. Se taisi olla aamulla itse asiassa. Kävin pesulla. On tää hyvää hyötyliikuntaa kyllä. Saattais täältä löytyy jostain tuolta peremmältä niin joku tommonen pysäkki, missä on suojaa, vai mistäköhän löytyis? Nyt pitää vähän hoksotinten käydä ja kestääköhän tämmönen myrsky kauhean kauaa sitten tää sade sitten, että haittaakohan se nyt hirveesti. Voi se iskeä kyllä niinku tölkkiin vissiin juu. Kai että on kyllä aikamoinen tuuri semmonen kyllä, mutta on se aina kyllä vähän pelottavaa kyllä. Niin on siellä sillan alla itse asiassa, mutta voiko sinne sillan alle osua ukkonen? Mitä luulette, että voiko sinne sillan alle osua ukkonen? Pitäisikö kääntyä vaan ja mennä sinne sillan alle? Mitä luulette, että voiko sinne niinku osua niinku ukkonen sellainen pahasti? Kun mähän itse asiassa voisin mennä sinne, jos ei sitoa vielä vallattu. Okei, eli kello 19 aikaa ukkosta. Eli puolen tunnin päästä, mutta kyllä siellä ukkostaa. Eli ei voi iskeä sinne. No mä meen kyllä sinne Mäpä meen muuten sinne, niin pidetään siellä tätä säätä. Pidetään siellä säätä vähän sen kyllä, kun tää tänne ukkonenkin vähän pelottaa silti, vaikka samahan se on, jos se iskee. Onpahan ainakin onnekas sitten jossain mielessä. Kaarisalama voi läpsästä sinne. Tekeeköhän semmonen paljon niinku vahinkoa semmonen kaarisalama? Pallosalama. Under the Britke. En oikein tiedä semmoista. Alkaa varmaan kyllä sataa veikkaa vähän kovempaa. Että äkkiä sillan alle. Sillan alle majoittuun. No kiitos Leevi. Se onkin sitten hyvä kysymys, että kauanko tää kestää tää myräkkä sitten. Ja liikkuuko pallosalamat siltojen alla? Ihan oikeasti kun liikkuu? Vai huijaatteko te mua? Pikakarvaan pois tulee salamasta. Mutta lähteekö siitä henki myös? Onko se edes mahdollista? Kaikki nauraa, kun yksi menee sillan alle. Älkää nyt, tässä alkaa olla vaihtoehdot niin aika vähissä, kun pitää äkkiä mennä johonkin vähän pidemmäksi aikaakin. Mutta sattuuhan noita salamia. Elikkä ei ole olemassakaan pallosalamoita. Elikkä se ei välttämättä iske sinne sillan alle ollenkaan. Hämähäkit kyllä liikkuu varmaan siltojen alla, jotakin lukkeja, niin en tykkää kyllä niistäkään, mutta kyllä mä ehkä ennemmin niitä siedän vähän kuin jotain niinku sadetta ja tämmöstä. Saa pitää tätä liveäkin päällä siellä.
Nyt pitäis kiirehtiä, kun varmaan repee toi taivas kyllä ihan kohta veikkaa, että repee. Ja hakeutu ahtaisiin paikkoihin palosalamat. Vessanpöntössäkin, mutta voi tulla palosalama. Herra jestas, mitä vaarallista. Kamalan vaarallista. Elikkä pallosalmoja on olemassa. Salmoni. No tässä kyllä olisi tää bussipysäkkikin, että onko se bussipysäkki vaiko sillan alle? Siellä sillan alla olisi varmaan rauhallisempaa ainakin. Tästä ei saa panttia vissiin. Jaani tulee pistorasiasta pallosalama. Moneltako, mitä sinä lukee? Moneltako Big Mac Curryllä, en tiedä kyllä. Olen nähnyt pallosalaman, tuli asuntoon sisään. Kuulostaa jännittävälle. Pallosalama tulee pistorasiasta, lähtee ikkunasta. Elikkä se ei tuu niinku sillan alle, se ei tuu. Salmo Salaro on loimutettuna hyvää. Loistava juttu. No mä menen sinne sillan alle, kun tuntuu jotenkin, että ettei se ukkonen varmaan sinne niinku hirveen niinku hirveen erityisemmin iske, kun vertaa johonkin niinku pussipysäkkiin. Niin tuskin sinne iskee, niin. Sen takia sähköt, niin muuta kuin nyt tehän on näitä sähkölaitteita mulla tässä, niin iskeeköhän sitten niihin se salama. Jotkut ovat kuulemma nähneet sitä Jeesuksenkin. Joo, mä oon kattonut kanssa, että ne on kertonut tota satua siitä. Ukkonen hupattaa, joo. Ärsyttävästi nyt alkoi hupattelee. Mutta mä menen sinne sillan alle. Vähän vetoo, että siellä on jo joitain siellä sillan alla. On hakeutunut sillan alle suojaa. Mutta en mä nyt uskosi, että se silta on niinku hirveän hyvin sinne osuu, kun se on aika alhaallakin se silta, niin eikö se ukkonen yleensä iske semmosiin niinku korkeampiin paikkoihin, mitkä niinku johtaa sähköä kovasti? Semmosia. Emme juomaa lasolia. Let's go! Noniin. What up, Twitch or YouTube? YouTube, juu. No niin. Juu, kyllä tää ukkonen nyt alkoi sitten paukkumaan. Sillan päällä tai alla ei sillä niin väliä, pääasia, että vauhtia riittää. Näinpä. Vauhtia, elikkä huumeita. Ukkosella kannat olla puun alla. No en ole ainakaan puun alla. Mä oon paremminkin niitten niinku välissä sillan alla. Mutta mennään nyt sillan alle, jos ei siellä hirveesti ole väkeä vielä. En tiedä kauan kestää tää myräkkä. Oi voi, täällä nyt sitten sillan alla. Tyhjiä kaljapulloja. Anna Hanski. Muutama vuosi sitten veljeksä kuoli kesämökin pihalla, kun salama löi pihapuuhun. Ai helvetti, kun paha. Tangomarkkinathan on joskus ensi viikonloppuna muistaakseni. Täällä sitten sillan alla vietetään tätä ukkosmyrskyä. On täälläkin jotain metallia vissiin, mutta meneeköhän noihin tommoset ukkosiskut tommosiin metalleihin, että iskeekö sitten
Iskeekö sitten kuitenkaan? En mä ulva. En mä kyläinen ulva. Joo, tää on kyllä mukava toi koski tossa, niin löytyy varmaan hyvin pulloja, että. Mikäs tässä nyt istuskellessa? Niin, olis se hyvä olla laittaa tänne teltta. Ihan hyvä. Näin on. Hyvä yhdistelmä. Ui. Kännykkä kaatuu. Perhana. Onpa paha, kun se kallistuu tuosta kyllä. Ei se kyllä pysy tässä. Ei se pysy oikein pystyssä. Viis kautta viis arvosana. Tää on oikeesti tosi hyvää. Hyvää ja halpaa. En oo maistanut sitruunaversiota. En oo maistanut kyllä. Apua kun pelottaa tää ukkonen. Hitto kun tää ukkonen kyllä pelottaa. Perhana kun se pelottaa tää ukkonen. Ai hitsi kyllä. Ai hitsi vitsi. Mihinkä iskee ukkonen? Mihinkä se iskee? Perhana jos se iskee juuri tähän. Joo, johonkin viereen iskee. No jyrisee. Jyrisee kyllä. Kovaa. Joo, nyt kyllä kuuluu kovat jyrimät. Ai hemmetti kun pelottaa. Ei kai ne pelkääkään, juu. No, muistan kyllä veteraaneja. Joo, jumitupe. Se on hyvä. Okay. Elikkä ei hätää sitten, että ei iske tänne. Huh, mikä helpotus. Hitto kun pelottaa. Ei oo mitään hätää. Kuvaa meille vähän salamointia, sit kun rupee salamoimaan. En uskalla. En uskalla kyllä nyt mitään semmoista yrittää. Ei kiitos kyllä. Tää on niin pelottavaa.
No kiitos Kalle, mä mätitahana. Kiitos Kalle. Pullon kerros menee perseelle, jos ei sade lakkaa, mutta taitaa olla kuuro vaan. No hyvä juttu, jos on lyhkänen. Jos on lyhkänen, niin hyvä homma, jos on lyhkänen. Hyvä. Sada hirveesti. Ei hirveesti. Joo, en mä mene puun alle. En mä mene puun alle, kyllä en. Okei, en nojaa. En nojaa noihin. Sataa rupisee, pili pom. Juurikin näin. Eikö huolestuta siskosi alkoholismi? No, huolestuttaahan se. Simuloitko asunnottomuutta? No, sitäkin. Kyllä. Eikö huolestuta chatin idiotismi? No, vähän sen kyllä. Pulloja ollaan oltu niin keräämässä, että nenänpää on punainen kuin keitetty papu. Se on kyllä tullut vähän punaiseksi, joo. Pikkasen. Pian sataa kaatamalla, ukkosrintama tulee juuri sinne. Okei, hyvä, että on suojassa, hyvä, että on suojassa. Kaksi miestä oli joella kalassa, virran mukana ajelitti käytetty kondomi miesten ohi, jolloin toinen miestä totesi, siinä on lähtenyt mies nuorena merille. No joo, varmaan aika nuorena, kun käyttää semmosia, taikka niinku siittiöitä siis, on siinä nuoria siittiöitä. On kyllä hienoja kyllä noin. Putket kyllä. No joo, tervetuloa. Täällä vähän sen sataa, joo. Vissiin.
Sami Hyypiö. Mä en kommentoi tommoseen niinku huumeiden käyttöön. Mä en kommentoi kyllä huumeiden käyttöön kyllä, että... Joo, tuulee kyllä ja ihan kyllä mukavasti, että virkistyy ainakin täällä. Pois sieltä sillan alta ja katsoo ukkosta, missä ukkose. En mä nyt sinne mene ainakaan tän liven kanssa. En todellakaan mene kyllä liven kanssa sinne ainakaan. Nyt on kyllä Filolinin underground paikkavalinta, että yläpeukkua lähtee niin peränasti. Kiitos yläpeukusta. Niko, moro. Lakupiippu, en kommentoi tommoseen. No en mene liven kanssa. En mä viittinyt kuvailla mitään. En mä kyllä viitti kyllä yhtään mitään semmoista. Kävin Filo ostamaan kaupasta jäätelyä ja energiajuomaa. No niin, hyvät eväät. Tästä voisi tehdä haasteen 2-4 tuntia sillan alla. No itse asiassa voisi pystyä tehdä joo. Voisi pystyä tehdä. On se vissiin rauhoittunut hieman. Ainakin nyt vähän aikaa on ollut rauhallisempi. Vissiin. Niinpä. Onneksi on. Saat 10 €, jos vedät nyt 24H sillan alla haasteen. 845 saat lähteä huomenna pois. Ja niin vähän siitä. Ei kiitos, se on kyllä niin vähän semmosesta haasteesta. Taivas lyö tulta, yläpuolellamme kaikuu kallioilla ääni totuuden. Verivalan taika on aina seuranamme. Merkki metallisen veljeyden. No viihtyy siihen täällä. Mikä Filo tämä naapurihomma on? Ihan mennyt ohi meikäläiseltä. En mä viitti siihen kommentoida kyllä enää. No on kyllä viileä. On kyllä viileä täällä, kun tuota tuuleekin niin paljon. Joo, täällä rytisee jo. No kylläpä pimentyykin. Jaa, siellä ei juurikaan sada. Jaa, siellä vai? Siellä täällä. Pitäisi kyllä mullekin maksaa aika paljon enemmän moisista haasteista. No todellakin, se on kyllä melkoinen haaste. En mä kyllä usko sitä. Kai se jostain muusta syystä on. Eihän nuo metalliputket juoda salamaa sillan alle. No sitä mä pelkäänkin. Periaatteessa oot töissä sillan alla. No niin onkin. Hyvää viikonloppua, Antti. En tiedä mikä ihme nää valot nyt saa sammutti. Siis onko joku haaste mennä ulos kattoo ukkosta? No on, koska se pelottaa. Se haastaa minua. Se on... En kyllä uskalla paljon. Paljon on kyllä mennä sinne. Joo, sillan alle olen muuttanut. Kuvaa vähän maisemia sillan alta. No,
en mä kyllä jaksaisi, kun mä oon nyt asetellut sen siihen, niin en mä nyt jaksa, kun se on nyt siinä, niin... Ai, kaikki kollegat vai? En mä oo nähnyt kyllä oikein ketään. Ui, tää kaatuu taas, perhana kun tää kaatuu. Perkele. No joo, ukkostaa. Ei ukkostaa kyllä. No joo se onki. Se olisi pitänyt ottaa se onki kyllä. Oon aika monta kertaa sitten tehnyt haasteet, että menen ukkisella ulos. No tee sitten. Mikäs siinä? Mutta mä en tee kyllä mielellään. En tee kyllä mielellään sitä. Pakko myöntää. Joo, tää on hyvä paikka. Tuolta voi löytyä sormusten sormus, joka meidän työhön syöksee ja pimeyteen kahlitsee. Oukkidoukki. No kiitos Veijo Esso, kiitos. Sataa. Sataa kyllä. Sillan alustulviin pian, onko viemärit auki? No ei kai nyt sentään. Ei kai se sillain tee. Tai itse asiassa voi tehdä. Ja en tiedä onko. Viemäri alligaattori. Apua. No, Vertifan. Mitä luulet? Vertifan. Mitäs luulet? Veikkaappa. Jaa, sä oot Toijalassa. Jaa, se meni siitä se häntä, jos tohitte. Mä en tiedä, mitä viemäreitä täällä sitten on, että enpä tiedä. Laslo, iltaa. Sadevesiviemärit. Okei. On kyllä hienoa. Joo. Se oli se Aatami se. Onko tää nyt työtä, sillan alla asuminen? No kyllä tää työstäkin käy varmaan. Hulevesiviemärit. Joo, pelottaa. Kyllähän tämmönen pelottaa. Ja nukkumapaikka sieltä. Okei. Voi tehdä töitä sielläkin. Helposti voi tehdä. Hieno mies se Aatami. Oh. N-
nautin kyllä. Mielellään nautin tästä pelosta. Pelosta nautin. Ainakin jonkun aikaa. Kuusiokulman, morjesta vaan. Olen syönyt. Jaa, puoli tuntia. No hyvä, ettei enempää. Puoli tuntia vaan. Hyvä. Hyvä, hyvä. Nyt salamoi. Salamoitti täällä. On synkkä. On kyllä hyvin synkkä. Mä söin noita chilipähkinöitä. En tiedä, Leevi. En tiedä. Onko tehnyt videoita? No kyllä jumitupe. Kyllä varmaan säikähtäisivät. Jumalauta, kun siellä sataa nyt vissiin. Myrsky repi puita, taivas salamoi. Myrsky samanlainen sydämessäin soi. Oi, salama. Salama välähti. Filo, onks toi trangia? Ei ole. Mutta joo, se olisi hieno. En mene sateeseen. No näytä nyt vähän sadetta. No minkä takia? No, mä koitan näyttää. Joo, rahaakin on kyllä. Mä näytän vaikka tuonne päin. Vähän meininkiä. 300 pukista ja sillan peikosta. Olen mä vissiin kuullut. Pitää miettiä. No hampuusi, mä en mene yhtään kauemmas kyllä. Mua oikeesti pelottaa tämmönen. Tää on kyllä konfy. Onks se aavetassu siellä vai? Vai kuka siellä on? Sanen rintama ainakin möyryä, silläpä seuraa pari tuntia. Voi herran jumala, pari tuntia. Niin pitkää. Joo, se on noin kaukana, mutta se pitää ääntä paljon. Sata salamaa iskee tulta. Ja koko elämä räjähtää. Ei rakkautta voi riistää multa, vain toivo jäljelle jää. Vain sata aurinkoa meille paistaa, ja laiva valmis on lähtemään. Ja keskiyöhön asti, mitä hittoa niin pitkään, mitä tällä sitten tekee? Tän niinku liven kanssa, en mä pysty pitämään liveä. Ainakaan tuolla ulkona, mä en pysty pitämään ulkona liveä. Joo, mä oon täällä alla. Sillan alla. Joo, se kerkee haaliassa pullokka Kalevisia. Keskiyön aikaan vihdoin koin sen. Ja sä katot Forecan sadetutkasta. Okei, no hyvä, että pitää kutinsa. Menee kyllä tuntipalkka harakoille nyt. Onko sulla jäänyt nyt sitten vuokrat rästiin? No ei oo tällä hetkellä jäänyt kyllä. Ei oo jäänyt kyllä enää. Enää ei oo jäänyt, että ne on ihan maksussa ne vuokrat tällä hetkellä kyllä. Mutta kyllä niitä vähän myöhemminkin saa maksaa kyllä, että se on ihan jees noille vuokranantajille ollut. Loput maksaa siitä. Voi se hyökätä se peikko. Mikä vitun ääni toi jo? Mikä vittu toi ääni oli? Joo, tänne vaan muuttaa asumaan sitten. Helvetti, mikä toi ääni oli.
Voi vittu. Mikä vittu siellä äänteli tollain pelottavasti. Kauhea semmonen niinku raateluääni. Jääs oli pallosalama. No, ei sitten mitään hätää. Nyt välähti. Näittekö se välähti? Henkimaailman juttuja täällä. Juu. No niinpä paju. On kyllä hyvää ilmaa tähän loppuun, että hyvät ilmat. Märkänä sitten ukkosessa heilua. Ja löi sillan rakenteisiin. Ei kai nyt sentään. Toivottavasti. Ei tuu häätää mikään bongimies. No stress. Juu. Kaunista on. En mä siltaan koske. Mä istun tän päällä tän. No. Tämmösen päällä istun tämmösen. En mä kyllä sillan alle vitti muuttaa. En sentään. Raakaa miestä murattiin. Moottorisaamurhaa hyökkää. Apua. Onkohan tää Seinäjoki? En ole ihan varma. Saattaa olla. Nyt kyllä tuoksuu tommonen niinku ukkonen tai... Onko tää vähän niinku ukkosen haju tämmönen? Jännän niinku tämmönen niinku sähköinen haju. Täällä vielä festaillaan väki, että... Jami Peikko istuu sillan alla. Jeps. Music producer Arska ehtoota. Tää on joku silta tässä. En mä kalasta. Mä vaan pidän täällä tätä säätä nyt, kun on tota ukkos sademyrskyäni. Niin. En mä viitte mennä livenkaan tonne ulos ainakaan, että... Täytyy lopettaa kyllä live sitten, jos mä meen tonne ulos vielä keräämään noita tölkkejä, niin täytyy live ainakin lopettaa. Voihan ne liittyy ne sähköinen haju siihenkin. Joo, täällä haisee kovasti. Ja se on otsooni. Niin juu, että se niinku kärähtää vai mitä lieni. Haisee otsoni. Olis tänne hyvä muuttaakin, joo. Saa ruokaa ja vaikka mitä. Sähköäkin saa. Jo joesta. Jaa, sen verran on nopeutta. Ranee iltaa. Tää on joku joku silta tässä. Silta täällä. Mikäs tuo on? Joku rotta siellä. Ei Jarikos. Ei. Terveiset siltojen alle. Niemisen Jartsa. Eikö perhanako ukkonen välähti. Terveiset sinne siltojen alle. Siellä on Pertsa ja Niemisen Jarkka. Eikö mitenkä se meni? He innosta hehkuen lähtivät maailmalle. Taivas oli silloin kattona. En mä oon tehnyt graffiteja kyllä. Jaasia ukkosta ja sataa siellä päin. Siellä täällä ukkostaa nyt. Niinpä minua. Joo, näin on Sami Hyypiö. En mä nyt nytte ainakaan verkkoja laita. Kyllä, oh shit, kun perse puutuu tuossa.
perkele kun perse puutuu tuossa Niemisen Kalle. Siellä on Jartsa ja Niemisen Kalle. Heinnosta hehkuen lähtivät maailmalle. Taivas oli silloin kattona heille. En tiedä, onko semmonen retkisaha perseestä. En tiedä kyllä. Ja sielläkö Jukkas tappaa jo? Anteeksi nyt, kun valehtelin. En pyydä vierailulle. Taivas lyö tulta. Pitäisikö melkein vain lopettaa tämä pullojen keräily ja mennä kämpille täältä? Jos tää kestää monta tuntia, niin pitäisikö vaan suosiolla lopetella? Seikkailijalle. Niin on, Jumitupe. Niin on. Okei, ei vielä kanssa lopettaa. En tiedä, tuleeko kämppälivee, kun pitäisi mennä nukkumaankin varmaan. Nukkumaankin tuossa illasta varmaan nukkumaan, kun ollut kyllä aika tämmöstä liikunnallista. Väsähtää. Ja siellä pitäisi olla ukkosta. Pajuhivikeisön. Niin joo, ne väittää siellä semmoista soopaa. Okei. No, mä voisin ottaa täällä nyt ainakin jonkun aikaa. Miten tässä nyt aika sitten menee, niin katsotaan nyt miten aika tässä pikkuhiljaa menee. Voi olla kyllä ukkosessa, että menee vähän hitaasti tää aika ukkosessa. Ja siellä ei ole mitään noista sääilmiöistä. No kyllä mä nyt vähän aikaa ootan ainakin pikkasen vielä. Kattoo sitten, että vähentyykö yhtään tää sade täällä ja... En käy kyllä ukkosella, en kyllä ui. Se on vissiin vähän vaarallista olla ukkosella uimassa. Perhanako änkyttää hirveästi, kun jännittää niin tämmönen ukkonen kauhiaste. Hermanni oli pommittanut kaatuneen liven täyteet puheluäkkiä. Ja se oli sinne laittanut viestiä. Ai jaa. No TV on kyllä aika hankalaa täällä kyllä aikaa viettää sillä yksikseen, että... Ainoa paikka Suomessa, jossa sataa, on Seinäjoki. Onko muka? Täällä paistaa aurinkoa 27 lämmintä. No täällä ei. Täällä ei kyllä paista aurinko. Kuten näette. Arska, Kake ja Pena VT:ksi. Ai jaa. Mä oon uinut kesällä ukkosta raessatees. Oho. Aika kyllä rohkeeta mielestäni. Jaa, että Tampereen ohitti ukkonen. On kyllä lystiä, juu. No. Ei pidä paikkaansa sekään. Ei sekään pidä paikkaansa. Mitä ihmeen huijausta täällä on? Ihan hyvä meininki on. No TV, se on kyllä totta, että... On tää ihan hyvä suoja kyllä loppujen lopuksi, että... Ja se kestää ainakin tunnin verran. No, odotellaan nyt sitten vaikka se tunti sitten. Tunti sitten odotellaan, niin katsotaan sitten miten käy. Olin just uimas, kun rupes ukkostaa yhtäkkiä, raketa tuli kaatamalla. Ai jaa! Joo. Uimassa. Täytyy kyllä vähän
jalotella, kun puutuu tähän paikalle ja... Vielä on kesää. Kyllä siellä satelee nyt. Jaa, siitä on niin pitkä aika jo. Pari vuotta. Raikasta on täällä. Mä en tiedä, onks tää se Seinäjoki. En oo ihan varma. Siis siitä. Niin, kyllä mä voisin kämpillekin suunnistaa tästä, kun en mä tiedä viittiinkö täällä hirveesti enää ollakaan, kun on aika pitkä päivä jo takanapäinne. On tangomarkkinat. Mukava kuulla minua, että tykkäät. On kyllä varmaan hyvin mukava kyllä telttailla. Ei nyt mitään rentoja puheluita, kyllä, ei kyllä pysty. Joo, oikeastaan nopeinta reittiä tuolta niin joku pari kilometriä. Ettei tästä nyt loppujen lopuksi ole kauhean pitkä matka, joku pari kilometriä. Että periaatteessaan mä voisin mennä loppujaksi sinne kämpille päinkin sitten. Hei, täällä on muuten tölkki täällä. Kappas. En oo muuttanut kyllä. Saako tästä rahaa edes? Ei näy panttimerkkiä. Teiko ruottalainen? Ruottalainen.
joku herkkä biisi. Ehkäpä Nightwishin Eva. Ja Brothers in Arms, se on kyllä itkettävä. Itkettävä biisi. Pohjanmaalla on se hyvä puoli, ettei kovalla kasatella pruukaa vuoristopurot tulvia. Se on totta. Kun ei oo oikein vuoristopuroja hirveesti. Ei ollu Jerekoo. Ei ollu itse asiassa kyllä. Enkä mä niinku pysty sinne niinku kuvaamaan sinne niinku sisälle. Eihän täältä näy sinne sisälle. Sinne tuo telttojen sisälle näy kuiteskaan, niin se ei ole oikein mahdollista täältä. Oho. No nyt välähti. Kylläpä välähti kovasti. Joo, YouTubeen menee. Ah. Joo, haluatteko näkyä liveä vai? No vai, mä tulla tähän morosta. Joo. Hyvää morjesta. Joo. Onko live? Joo, live on tässä. Moro Jere. Tulitteko niinku sateen suojaa vai? No ei, me ollaan myös eteenpäin. Nähtiin sun live täällä. Jaa, te ootte niinku kattonut sitä vai? Joo. Okei. Okay. Joo. Mä en tiedä yhtään kuka sä oot. Niin, mutta sä silti löysit niin kuin. Joo. Haluatteko röökiä ottaa? Tai kolaako teillä? Mä voin polttaa omaa röökiä. Joo, mä annan sulle niin. Niin ei oo sulta pois. Joo, kiitos. Kiitos. Joo. On. Oota, nyt on vähän soki tää housu. Tää on vähän telttakeissi, paska telttakeissi kyllä. Ja ootteko te niinku provinssis teltas vai tuolla? Tuolla Kärttyn treenä. Siis okei, okay, ootteko te niinku tuota provinssissa niinku lipuilla ihan käynyt? Ollaan, joo. Okei. Okay. Onko se niinku tota, niinku eilinen päivä vai tää niinku koko provinssiaika vai? Koko. Kolmen päivän liput, 2019 ostettiin. Niin silloin ostitte ne jo? Joo, eli ostettiin 2020 varten, 2019 vuoden puolella. Okei, okay, joo. Ei siinä ollut mitään muuta, pakko oli tulla toinen kerta. Joo. Meinas jäädä väliin tää viimeinen päivä, mutta ei jäänyt. Ei jäänyt onneksi. Joo. Meinas Tampereen bussivälin voittaa. No onhan täällä hypeä, 100 vettä ja se pitää. Ja on live. Saanko kätellä? Joo, kauan striimaa. Riittää kädet? Joo, kyllä mulla joo, yksi käsi on. Joo. Hyvää morjesta. Morjesta vaan, morjesta. Tää on tosi outoa, mutta mä päästä irti. Joo, päästä irti. Ja ihan mukava se on, että ettei päästä irti. Onko se kauan striimaa? Mä oon nyt tehnyt tässä aamu
kasista tai ysistä asti. Joo, mä huomessa kävelin tuossa samassa, koska Ronssi on. Joo. Kauan aikaa ollut harrastuksia? Vähän yli 3 vuotta, joo. Sä oot Seinäjoella? Seinäjoella mä oon asunut vuodesta 2018. Okay. Ootteko itse paikallisia? Ei, mä oon Tampereelta. Tampereelta? Kokkolasta. Kokkolasta? Hienoja seutuja kyllä kumpikin. No Tampere ainakin, mä en oo käynyt Kokkolassa. Ei paljon. Siellä on siellä. Siellä ei oikein hirveesti oo mitään. Niin. Venetsialla on. Joo. Kysy saako suudella? En kyllä kyse. No, tämän kerran. Ei. Ai. No. No. Ei nyt kanssa ihan häiritä näitä vieraita, että antaa lanteen rauhassa, jos haluaa. Onko löytynyt paljon kulleja? Oletan, että on. On niitä nyt löytynyt tänään jonkun noin 10 euron edestä. Joo. Mestarialueella siellä on joku, joka tekee pienesti. Niin. Mutta eihän siellä saa niinku periaatteessa niinku ulkopuoliset kerätä, että se on ei, niinku... Ei, siis teikka sinne vaan ja tekee vaan bisnestä, kerää muuten pullot, niin saa ilmaisia juomia. Niin. Se on 8 euroa juoma muuten, tai 8,50 kalje. Niin paljon siellä? Joo, euron pantilla. Ai ai. Se on euron pantilla, niin tölkki, niin kyllä 8 löytää mistä vaan. Ai euron pantti per tölkki vai? Joo. Joo. Ne laittaa suoraan sun kortin tiliössä. Sä näet sun kortteen, ne laittaa sun tiliössä hyvin. Siis jaa, niistä saa niin paljon. Joo. Siis niinku antaa ne sinne niinku tölkiin. Joo, joo. Euron perua. Alueella joo, alueella. Nyt saa euroa. Herra jestas. Joo. Onko bisnistä on? Sinne live keräämään tulleen. Juu. Sinne vaan menee niinku lupaa kysymättä sinne ylittäjä, tiiätsä. Käy nopeasti juoksee sieltä jätessäkin, niin tiiätsä. Niin. Kyllä mekin mietittiin tossa, että siis niitä tölkkejähän löytyis, mutta kun muutenkin mä tänne nauttimaan vai tekee bisnestä, niin, niin se varmaan nautinnon puolelle pitäis mennä kumminkin tää viikonloppu, eikä vaan koko ajan kerää pulloja. Joo, pitäisää se. Maksanut sisään. Mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Joo, no. hyvää hyvää rinta. Morjesta. Morjesta, joo. Että... Aika mukavia. Tänne tuli niinku 2 tyyppiä tuli tänne. Miehiä tuli tänne. Melkosta. Oli kyllä ihania miehiä. Oikein semmosia kauniin näköisiä. Oli hyvän näköisiä. Oli. Todellakin. Mä oon sillan alla. Missä sä oot? No TV, en kommentoi. Mikä on miesmakusi? Semmonen niinku ulkonäöltä semmonen aika poikamainen ja semmonen viattoman lempeän oloinen, myöntyväisen oloinen. Niin Pride viikon kunniaksi. Sillain niinku herkkä tyyppi silleen. Naismaku. No aika sama juttu kuin miehissä kyllä. Aika sama, että... Jaa, sä oot tuota peiton alla. Okei. Lähinnä Hermanni. No se on kyllä ihan kyllä nätti, ihan... Mukava semmonen. Ai jaa, Sami J. Okei.
selvä sitten. Okidoki. Ville 007 iltaa. Herkkä taiteilija sielu. No joo, joku semmonen. Tarkoittaako aikaisemman naismaku, että naisenkin pitää olla poikamainen? Poikamainen sillain... No periaatteessa poikamainen, joo. Itse asiassa kyllä. Poikamainen 41V. Very nice. Hyvä. Mäkäräisiä vai mitä noi jo? Marko, jossain ennusteessa vissiin luki, että olisiko vielä joku reilu puoli tuntia vähintään. Mut en tiedä sitten, pitää nyt seurailla, että miten tässä käy sitten. Pakko sanoa kyllä, että mä kyllä haiskahdan. Haiskahdan kyllä melkoisesti kyllä niinku hielle ja aika niinku pahalla tavalla, että täytyy kyllä mennä suihkuun varmaan huomenna viimeistään. Onko ransut kauniita? Voi olla. Onko Jansku mukava livenä? No totta kai on mukava. On se Jansku mukava kyllä. Täytyykö sun festarialueelle päästä, että saat Eken tylkästä? No se on kyllä niin paljon, mutta en mä sinne kyllä mene. En mä sinne kyllä mene kyllä semmosen takia kuitenkaan, että se on semmoista laitonta touhua. Ville, kyllä mä tosta on löytänyt varmaan muutaman euron verran. Muutaman euron, että on löytynyt. Joo, Karpatsovi, nyt te jouduin tänne perääntyy, tänne sillan alle. Alafilo pyytää tullimaksua kaikilta ohikulkijoilta. No paljonko pyytäisin? Paljonko pyytäisin vai meneekö se pärstäkertoimen mukaan? Niin kuin pärstäkertoimen mukaan, että mitä rumempi on, niin sitä enemmän joutuu maksaa tullimaksua. Tää juontaja on kyllä mahtava, kun ottaa katsojat koko ajan huomioon vastailee kysymyksiin. No kiitoksia nyt, hyvä että tykkäätte siitä. Eipä mulla tässä nyt mitään muutakaan oo, niin se on hyvä tässä höpötellä, niin menee aika nopeammin. Loppuko muka ukkonen jo? Vähän epäilyttää, mutta kyllä täällä kyllä sataa kyllä aika paljon. Loppuispa toi sade nyt pian, niin pääsis sinne taas sateettomasti keräilee. Nyt voi alkaa rockitähdeksi Kurt Konsana ja tehdä biisejä, kun viet aikaa sillan alla. Vai onko toi Bridge Over Troubled Water? No mä tykkään kyllä siitä Simon ja Paulista, että Simon ja Paulista tykkään sitä biisistä, että ennemmin se. Kiitos TV, kiitos.
Ja sielläkö ei ukkosta? Siellä ei ukkosta. Ja täällä ukkostaa. Täällä Seinäjoella. Ai sielläko paju? Mä en tiedä oikein missä tällä hetkellä olet, niin en ole ihan varma siitä. En ole seurannut sääennusteita eri paikkakunnille. Harkitsetko eikä silloin ole muuttamista? No itse asiassa en harkitse. Tänne luvattiin yöksi, joten pääsee nauttien kunnollasi sukkosta. No joo, se on kyllä aika nautinnollista tietyissä paikoissa, silloin kun on niin kuin sisällä. Mutta tällä ei ulkona, niin pakko sanoa, että kyllä mua pelottaa hieman. Pelottaa hieman tällä ei ulkona tää ukkonen. Kun on se vähän vaarallisempaa kuitenkin täällä varmaan, kun niinku sisällä. Ja sinnekin on yöksi luvattu ukkosta vielä. Okei. Sinne tänne ukkosia lupaillaan, joo. Täällä Suomessa on siellä täällä. Siellä täällä ukkosia. Niinku tällä hetkellä, niin monessakohan eri paikkakunnassa on ukkosta tällä hetkellä Suomessa. Enpä osaa arvata, mutta jos täytyisi veikata niinku paikkakuntia, missä tällä hetkellä on ukkosta, sääennusteen mukaan, niin veikkaisin, että jossain viidessä vaikka. Miekin yöks duuniin lähden, joten pääsee kuvailemaan niitä. Okei. No hyvää duunia sulle. Ja enää niin vähän kestää sade, huhhuh. Onneksi se loppuu, niin pääsee sitten jatkaa vielä, kun jaksaa vielä kävellä. Ei mene pitkää sitten. No kyllähän niitä yölläkin tehdään töitä. Monia eri töitä tehdään yöllä. Vaikka mitä.
Oon niin tyytyväinen, kun ei enää tarvitse tehdä yötöitä. Alkuun oli ihan ok, mutta kävi kyllä raskaaksi. Joo, siis voin kyllä uskoa, että pidemmän päälle semmonen käy kyllä raskaaksi, kun on niitä yövuoroja, niin on se varmaan aika semmoista sekavaa kyllä. Ja sielläkin ukkonen jyrisee ja on synkkää. Onkohan se siirtynyt sinne sitten? Täältä Seinäjoelta päin se ukkonen. Jos asuisit sillan alla, ei tarvitsisi maksaa vuokraa, sähkö- eikä vesilaskua. Se on totta. Ja tuoltahan saa vettä. Siis siinä saa vaikka peseytyä tuossa ja kätevästi. Itse tein pari vuotta kolmivuoroa, oli raskasta. Se on kyllä tosi raskasta. Viemäröintikin muuten toimii ilmaiseksi. Niin toimii. Okei, se on siirtymässä sinne, joo. Loppuisipa nyt täällä Seinäjoella tää, niin tulee ulkoilua 24H. Ei tuu kyllä niin paljon, ei. Ei kyllä jaksa. Ei ole sinne siirtymässä pajun luokse. Nonni, sehän on hyvä sitten, ettei tuu sinne. Jumitupe, no se on kyllä totta. Se on aika epäterveellistä, että menee sitten niinku paskoja sinne. Sinne sitten veden mukana. Siellä Kauhavalla on. Oukki doukki. Röökin vois vielä polttaa ja jospa se loppuisi sitten tämä sade tästä, kun röökin polttaa. Markonkin luona on raskaita pilviä. Ja sielläkin vai? Joo, nyt ensimmäisenä joku mainitsi paikkakunnan, missä on tiettyä säätä. Niin, MR Hampuusikin muuten tais mainita. Hyvä. Se on jo aika hyvä sitten. Hyvä juttu. Kolmivuorotyötä tein itsekin noin 5 vuotta. Oli kyllä lopussa ihan järkyttävä väsymys koko ajan ja hermot kireellä. Se on kyllä hemmetin kyllä ahdistavaa semmonen. Riippuu vielä työstä, että mitä sinä tekee. Onko mä saanut 5 € PayPalin joltain? Kiitos paljon 5 € lahjoituksesta, kiitos. Se on saattanut mennä vähän ohitte, mutta kiitoksia paljon 5 € lahjoituksesta, kiitos. Siitä suuri apu. Epin, en mä varmaan vielä mene, että varmaan jonkun aikaa vielä jatkan tätä pullojen keräilyä ja menen sitten, kun alkaa loppua energiat siihen keräilyyn.
Tai vois periaatteessa siihen asti ainakin keräillä näitä pulloja täällä, kun menee toi S-Marketti tuosta vierestä kiinni, eli kello 23. Kerkeehän tässä sitten vielä, kun se on auki siihen asti. Niin. Kuinka paljon oot tienannut? No tällä hetkellä mä oon ainoastaan lunastanut pantit, niin mitä se oli, 7,35. 7,35 €. Joo, ihan hyvin kyllä, ihan hyvin. Taitaa pikkuhiljaa vähän tota selkeytyä toi taivas tuolla, että saattaa se loppua se sade pian. Joo, kyllä täällä vielä sataa, kyllä. Tai itse asiassa sataako hirveesti? Kyllä tässä vähän vielä piskottelee täällä. Ja että valtio tuhlaa veromarkkasi. No nyt välähti kyllä. En mene pihalle kyllä. En mä. Joo, aamusta saakka ollaan pihalla oltu, että saapahan täällä ulkoilua. Mitä sillä väliä on? Osta filo sadettakki samalla kun palaat pulloja. Palokohan semmonen maksais? Täytyis kyllä joku sadetakkini hankkia varmaan. Koostuu sokerista varmaan jonkun verran, joo. Ihminen. Okei, hyvä, että alkaa loppumaan ja alkaa niinku viilentyä ja joo. Jaa, semmonen maksaa vain euroa. Aika halpa. Mut en mä varmaan semmoista, jos tää loppuu tää sataminen, niin en mä nyt semmoista kyllä hanki.
Täytyy varmaan syödä vielä pikkasen, niin jos tulee sitten lähdettyä, niin vähän syödä. Sitä kertakäytösadetakkia voi käyttää useamman kerran. Okei, no sehän on sitten hyvä, kun saa noin halvalla. En mä nuotiota nyt kyllä pistä. Tähän ainakaan. Joo, joo, se rauhoittaa kyllä. Vesisade. Vähän kyllä harmittaa tää Filon huono tuuri. Eilen se pyörää tänään sade. No joo, sanoppas muuta. Kyllä ne kovasti kyllä haittaa. Siä kauheasti kyllä tuli tämmösiä niinku häiriöitä tähän tota keräilyyn. Että kyllä se oikeesti kyllä ärsyttää hirveesti. Mut ei tämmöselle oikein voi mitään, että pyörää päin, niin joku ajo sitä eturengasta päin, niin ihan täysiä ajo. Kauheita vauhtia siihen pyörällään. Ja kestääkö tää niin pitkään? Eikö tää nyt lopukkaan? Nyt täytyy katsoa mun itse kyllä tota supersäästä. Ja ruplaan kanssa sijoittaa vai? No tän tota supersään mukaan, niin tää saattaa kyllä niinku kestää aika pitkään vielä. Voi vitsi. Sade tutka.
No, sadetutkan mukaan toi sade kyllä ainakin hetkiseksi loppuisi aika pian, mutta en tiedä sitten loppuuko se. Se on kyllä hyvä, että sateleekin. Monta vuotta saa pullojakin keräillä ja jätessäkin sitä viittä. Kyllähän mulla löytyy jätesäkkejä ja on mulla sateen varjokin, mutta sen sateen varjon niinku kanssani en mä pysty pitämään liveä samaan aikaan, kun ei riitä noi raajat sitten. Joo, se pyörä on kyllä rikki. Se kyllä meni rikki. Ei täällä nyt hirveen kovaa niinku saa sada sillain niinku perussade. Se on kyllä hyvä, että menee ukkoskuura sitten. Kauhajoella on kaksi lämmintä pian sielläkin. Okei, no hyvä. Jos vähän vielä jalottelee, kun oikein tällä huippaa, kun nousee pystyyn, niin pahasti kyllä huippaa. Täytyy koittaa pysyä niin kuin pystyssä vaan, kun pitäis päästä kyllä lepäämään oikeesti niinku nukkumaan tässä aika pian kuitenkin. Saa varmaan halvalla niitä sadetakkeja, juu. Ei ne varmaan paljon maksa. Vai pitäisikö vaan mennä niinku kämpille, kun alkaa huippaan, tai istua jossain niinku bussipysäkillä vaan niinku penkillä. Periaatteessa jos on meidän bussipysäkille niinku istumaan niinku penkille, niin, mutta jos mä jätän tätä niinku keräilyn nyt, jätän tähän, kun en mä tiedä kyllä jaksanko mä enää hirveästi täällä niinku kävellä, että ei oo pitkä matka, että tästä on joku 2 kilometriä kotiin tästä vaan. Niin, no voisin käydä kauppaa vielä viemässä siinä samalla, niin täällä on varmaan lukuisasti kyllä noita telttoja kyllä, että jos mä otan ton sateen varjon ja käyn sen kaa niinku kaupassa tän liven kanssa, ja tosin voi olla, että se johtaa ukkosta. Itse asiassa muistinko mä ottaa sateen varjon? Mä en ihan varma. Pitäis vähän kattoo. Joo, Minttu hauska. Täällä ja siellä ollaan. Joo, morjesta vaan, morjesta. Joo, pitäisköhän vaan lähteä tonne. Alkaa kyllä sen verran jo niinku ramasta tää homma, että jaa, se on laantunut ja haihtunut. Ei ainakaan vaikuta, että toi sataminen niinku olis ihan vielä loppumaisellaan, että no, välähti, että ei oo kyllä loppunut vielä ainakaan ukkonen. Ja sielläkään ei ole. Ei pitäis sataa enää kauaa. No, jos ne ottaa hetkisen vielä, niin katsotaan nyt sitten, että miten tässä nyt sitten käy. Joo, vettä voi sataa. Loppuisipa se sekin nyt. Laantuis se sade nyt. Ja että on loppunut aikoja sitten sade. Ei oo kyllä loppunut. Selkeästi. Ei nyt mitään ambulanssia.
Olen mä syönyt kyllä. Ihan hyvin oon syönyt. Niinpä Marko, ihan varmaan jyrähtää. Jyrähtelee vieläkin aika tiheesti. Ei oo kakkahätä. Ei oo kakkahätä kyllä, että. No stress. On vettä mukana. On. MR-hampuusi, no se on kyllä totta. Käy ostamassa joku annos kojusta ja laitan Donaan Supersetillä sen. Se tulee pitkän ajan päästä se. No kyllähän mulla on nyt vähän rahaakin on, mutta viittiinkö nyt sitä, kun vois käyttää kyllä jo johonkin muuhunkin. Tai jos oikein joku halvan ottaa, niinku tota jäätelön vaikka. Jäätelön ostaa, niin ei se nyt välttämättä montaa euroa maksaisi, mutta en mä tiedä, minkä hintaisia noi ruuat täällä on sitten. Halvimmillaansa noi ruuat, että en mä varmaan kyllä keräile enää, kun täytyy mennä nukkumaan kyllä varmaan, kun alkaa jo sen verran uuvuttaa tää päivä tässä. Niin, ostaa kaupasta tuutin, niin se ei maksa paljon. Kaupasta kolmio leipä. No jos laputettuna saa, niin se on aika hyväkin. Laita annokseen Donan Supersetillä, jos käyt ostaa sen. No, mä en tiedä, mikä hintaisia ne on. Mä en tiedä kyllä, että käyn jotain ruokaakin pitäisi syödä näin kovan työpäivän päätteeksi. No pitäis, mutta kun se vie kaiken niin kuin työn niin kuin tuloksen. No, jos ei ota huomioon niin kuin tätä riimaamisrahoja, niin noi tuota pullorahat niin menee aika nopeasti kyllä semmosiin ruoka-annoksiin. Kostaa tuolta. Kaupasta lasten tuutusta. Okei. Joo. Osta mikropizza, eurolla saa täyttävää. Se on kyllä hyvää, täyttävää ja eurolla saa halvalla kuitenkin. No kyllä se nyt vähän täyttää ainakin, pikkasen. Sain pari litraa vettä mukaan, kun pääsin putkasta sitä arvosta. Hei, hyvä homma se. Käy kattoon, niin laita varmaan 10-15 euroa, ne on vesi sulla jo on. No katsotaan nyt, jos jaksais syödä, mutta kun täällä nyt sataa kuitenkin. Sataa niinku nytten, niin pääseekö siellä suojaa sitten syömään, että täytyy nyt katsoa tässä, kun loppuu toi sataminen, niin kattoo sitten. Mutta joo, kiitoksia nyt tosta. Joo, synkkää kyllä. Joo, synkkää on. Hei, Riimlapsi toimii tässä. Mitä ihmettä, Riimlapsi toimii. Eiku jaa, se on toiminut jo aikaa sitten, enpä huomannut. Pullorahoilla 279 jättis tuutuska. No sen vois kyllä ainakin. Pystyy kyllä maksaa sen ainakin.
Oi, Minttu Hauskapee, 15 euroa. Herran jumalako on paljon rahaa. Kiitos, Minttu Hauska. Ihan valtavasti rahaa. Tuo auttaa paljon. Kiitoksia. Kiitoksia, Minttu Hauska. No joo, maustan jotain ruokaa. Jotain ruokaa sitten jostakin. Kiitos paljon. Kiitos, Minttu Hauska. Kiitos. Sitten kun loppuu tää sataminen, jos se loppuu, tiedä sittenkään nyt ihan. Osta tikkunen, kun säästyy rahat. Niin säästyykin. Paljon rahaa kyllä menee niinku hyvään käyttöön. Hyvään käyttöön menee rahaa kyllä. Mutta se juotiin kun linja-autoa putkalipulla kotiin. Siinä päivystys oli silmässä, missä linja-auto odottaa tunteja. Okidoki. Lasagnea. Niin on itse tehty lasagne. Se vasta maistuisi pitkästä aikaa. En ole pitkään aikaan tehnyt lasagnea itse. Makset, moikka, moikka. Pelkkää makaronia 29 senttiä. Se on kyllä halpaa. Voisi kyllä, voisi kyllä. Jäätie, jäätie. Tai hetkinen, mulla on idea. Mä menen niinku bussipysäkille sateelta suojaa ja näin, ja siellä istuskelen ja näin. Ja sitten jos näkyy noita niinku pulloja siinä lähellä, niin mä kerään ne pullot. Ja sitten ennen kuin kauppa menee kiinni, niin mä vien ne kauppaan ja tälläin. Ja on täällä provinssissa niinku loppuun asti sitten provinssissa, täällä no provinssin vieressä. Mä oon ollut täällä varmaan reilu tunnin varmaan, luulisin. Niin on Minttu Hauska, joo. Sillan alla on kyllä onnellisia juttuja. Jos vähän sen loppuis toi sade, niin jos pääsee tonne bussipysäkille ihan niinku yksikseen sinne, niin vähän nyt loppuisi, niin mä nopeasti menen sinne, jos ehtii mennä. Ja joo, tää on tämmönen silta tää. Silta, joo. Okei, mutta haet ruokkaa vaikka sitä kaupasta. No, mä haen joo. Mä haen tota. Lupaan sen, että mä haen jostain sieltä vaikka. Laputettujahan saa niinku illasta hyvin. Illasta saa olla laputettuja varmaan ihan hyvin. Ja tota, syödä siinä sitten niitä ruokia siinä penkillä vaikka tai jossain päin.
Ei tää nyt välttämättä kauheesti kastu tää kännykkä. Sataako tää hirveesti? Ei tää nyt hirveesti varmaan kastu tää tuo kännykkä, jos mä nopeesti menen sinne sillan alle. Eikö siis, en sillan alle vaan bussipysäkille. Ei tullu yli 20 euroa, ei kyllä tullutkaan. Vaikka kyllä luulin, että olis voinut kyllä tulla, mutta ei se oikein niinku ollut niin tuottavaa nyt, että... Loppuisi nyt toi sade vähäksi aikaa edes. Täytyy mennä valmiuteen nyt tänne. Vedin just äsken helpon 300 tasoisen obby Robloxissa alle tunnissa. Nonni, hyvä. Lihahyytely menis kyllä pussista suolesta, että löytyis lihahyytely olisi hyvää kyllä alatoutu. Otetaan nyt reppu selkään ja aletaan suunnata sinne eri paikkaan kuitenkin. Täältä pois. Ui, ui. On täällä hyttysiä kyllä vähän se. Ei nyt hirveesti oo. Mutta vähän se on. Mikkeli. Loppuuko se sade? Jos mä ihan nopeasti menen, niin ei se hajoa pieneen sateeseen. Ei tää nyt pieneen sateeseen hajoa varmaan, kun vähän aikaa on tässä sateessa, niin kyllä tän pitäisi kestää kyllä tän kännykä. Ja kaipa se loppuu tässä sitten pian se saa sade kuitenkin, kun on täällä nyt vähän tommosta niinku taivastollain rakoilee, niin taivaan pilvipeitteet rakoilee. Täällä on paljon mukavampi. Oho, kilpailijoita näkynyt, eli muita pullonkeräilijöitä. Onko Nenä Kalevia näkynyt, yksi vanhimmista pulloukoista pyörällä Äsjoella? En ole nähnyt tota pulloa Kalevia. Sitä en ole kyllä nähnyt niinku kertaakaan täällä. Mutta muita kilpailijoita, niin niitä on kyllä paljon. Lukuisia, että... Ne vie ne pullot tuolta nenän edestä kyllä, että... Se on yksi syy, minkä takia ei hirveästi kyllä niinku oo tullut niitä. Niitä pulloja. Joo, uraani halkeaa. Kyllä se taitaa loppua se sade nytte. Aika pian. On kyllä juu, paljon niitä keräilijöitä. Onkohan tulla vapaana se bussipysäkki, kun sen kun saisin, niin siinä sitten kyllä istuskelis. Ihan hyvin. Se on käytössä. Mä en tiedä, onko täällä sitten muita bussipysäkkejä, mutta...
tai muita tämmösiä suojaisia istumapaikkoja. Tuolla kyllä se tölkkii. Ville, niin muuten alkaakin varmaan, joo. Saiskohan tosta... Tosta muuten rahaa. Se on vähän litistynyt, mutta... Kyllä se varmaan loppuu se sade tästä muutenkin. Ihan jees. Vielä ukkonen jyrisee. Täällä on ainakin selkeästi tainnut vähentyä tää väkimäärä täällä. Sataa taas hirveesti. Meneekö vaan sateen varjona alle jotenkin, kun löytyis joku semmonen penkki tai semmonen, niin vois ottaa ton sateen varjon, niin saa sinnekin sitten hyvää käyttöä kyllä. Tässä sitten. Mutta no kyllä tää kännykkä, kyllä mä nyt sen verran luotan, että tää vähän kestää.